Valitaan neliötyökalu, laitetaan väriksi sininen, tehdään sinne laatikko. Valitaan se laatikko, tuplaklikataan sitä, niin saadaan koko reunatkin mukaan. Ylänurkkaan rekisteröintipiste, export for action script ja laitetaan sen nimeksi rajat. Alaviiva MC movie-klippiä varten. Sitten annetaan instance nameiksi ihan vain rajat. Sitten me halutaan siirtää toi laatikko tonne niin, että toi origin point, eli alkupiste jää tonne nurkkaan. Tuplaklikataan sitä laatikkoa, valitaan se koko laatikko ja siirretään se tonne, mistä otettiinkin se. Ja nyt meillä jää se origin point tonne ylös. Ja sitten tuplaklikataan pois. Niin nyt me nähdään, laatikko on tuolla, mutta alkupiste tuolla nurkassa. Sitten valitaan taas tää neliötyökalu, otetaan punainen väri. Tehdään siihen toinen laatikko, tollanen pitkulainen. Valitaan se, painetaan F8. Antaa nimeksi pelaaja, pelaaja MC. Rekisteröintipiste keskelle, export for action script ja movie clip. Instance nameiksi pelaaja. Sitten vaihe tehdään niin, että tuplaklikataan sitä. Laitetaan toi Y-koordinaatti -27 tai mikä teillä on siinä se height-arvo siinä alla. Laitatte samaa, niin nyt toi origin point on tuolla alareunassa. Sitten tehdään keltainen ympyrä seuraavaksi. Tämä on lähinnä sitä varten, että se niin kuin alkupiste, mistä toi punainen tulee lähtemään. Ja sitten alkupiste MC ja alkupiste nimeksille, instance nameiksi. Siirretään se tonne, laitetaan ensin se tonne arrange, laitetaan se taakse järjestyksessä, niin toi punainen tulee tuohon päälle ja laitetaan ne tuohon vähän matkaa ton sinisen yläpuolelle. Sitten tuplaklikataan toi sininen auki. Tehdään siihen vähän lisäosia. Laitetaan toi pensselityökalu. Sopivan iso pensseli tai toi jälki siitä siihen. Laitetaan sininen väri ja tehdään siihen vähän tommosia lisätasoja, millä me voidaan sitten kans hyppiä. Näin. Sitten tehdään vielä yksi juttu. Kirjoitetaan tonne classiin ulkoinen koodi. Me tullaan tekemään semmonen ulkoinen tiedosto, missä koodi on ja sen nimi tulee olemaan ulkoinen koodi. Otetaan file new ActionScript file. Tallennetaan se nimellä ulkoinen koodi sinne samaan kansioon, minne se itse FLA-tiedosto tallennettiin. Sitten aletaan kirjoittelemaan koodia. Package tarkoittaa sitä, että tämä on tämä tavallaan ulkoinen tiedosto. Sitten importataan tämmöiset luokat kuin display, movie clip ja sitten flash events ja keyboard event, koska näitä me tullaan tarvitsemaan tässä.
Sitten tämä ulkoinen kooditiedosto, niin nämä movie-klipit tulee käyttämään sitä, niin tehdään tämmöinen public class ulkoinen koodi extends movie clip. Sitten aloitetaan määrittelemällä noin nopeudet x-akselin ja y-akselin, tai ei määritellä vielä, mutta sanotaan, että luodaan niille muuttujat nopeuksille. Eli nopeus x-akselin suunnassa, numeromuuttuja, ja y-akselille kanssa sitten numeromuuttuja tehdään nopeutta varten. Sitten seuraavaksi luodaan tämä funktio nimeltään ulkoinen koodi. Annetaan tässä näin nämä lähtöarvot nopeuksille, esimerkiksi lähtöarvona tulee olemaan nopeus x ja y-akselilla 0, eli paikallaan on tämä meidän pelaaja. Ja sitten piilotetaan se alkupiste. Sitten tämän jälkeen meidän pitää kirjoittaa tämmöinen koodinpätkä kuin stage.focus on stage. Jos fokus ei ole stageillä, niin me ei voida silloin kuunnella näitä näppäimistön tapahtumia.